Joo, tommosta chiliä ajattelen nyt. Oho. Popsia, eli nagamuri, murichi, maailman tuisinta chiliä. Ton kokoinen pala, kokeilen syödä sen. Eli minä kokeillaan. Otetaan tämmönen pieni maistijana, jos mä innostun, niin mä otan syödä koko boksi. Ja sinne uppos. Ei se vielä korkealla tuu. Nyt on tuolla paremmin naas. Vois ottaa... Vois ottaa vielä toinen. Ja otetaan... Vielä yksi. Otetaan tommonen. Ja... paprika. Tää on niinku paprikkaa söisi. Pitäis ostaa muillekin. Nyt alkaa tää poltettava. Mä kuulla tuolta. Minä kiitän. Kiitoksia.